vapaana vain unelmat seuranaan. Ja hehkuvat tähdet karttanaan. Yksinäinen kulkija vasta. Meidän nimi on Jon Olofsson. Tervetuloa uuden videon pariin. Tämä videon aiheena on mihnoikin munamarkkinoille. Joo. Mutta tänään ei ole vielä munamarkkina, mutta nyt toteutuu jo videoita. Joo. No vasta lauantaina, mutta mä odotan innolla. Niin siksi mä näin jo valmiiksi näitä videoita. Ja nyt mä lähden töihin. Nyt on aika lähtee töihin. Kello niin paljon. Sun pitäis mennä. Mä lähekin. Herätys. Huomenna, huomenna. Joo. Söin eilen. Pikkasta aikaa. Lihapiirakkaa. En mä oo vielä julkaisukaan videoita. Mä tiedän, että mä julkaisin ne vasta töissä työpäivän aikana. Nämä, että mitä mä nyt matka-aikana kerkeä kuvaamaan. Joo. Mä kuvasin jo 2 videoa sisällä. Ennen töihin lähtöä. Nyt alan sitten Jonnun munamarkkinaviilistelyä. Näin on.
jos te ihmettelette, kuin mulla tuli munamarkkina aiheesta video, niin sen takia, koska mä viilistelen jo munamarkkinoit. Ai jessus, täällä on aika lämmin. Joo. Nää videot tulee kestää jotain 10-11 minuuttia. 10-11 minuuttia tulee kestää. Vihdoinkin nämä munamarkkinavideot toteutuvat tälle kanavalle. Näin on. Kaksi ensimmäistä video on luultavasti muistaakseni 11 minuuttisi videoita. Jos nyt tulisi kaksi videoa, niin on 10 minuuttisi ja 11 minuutti. Niin. No varjo sai kylmä, mutta avoringossa taas sai lämmin. Et. Joo. Nyt vihdoin ja viimein. Tätä hetkeä mä oon kyllä odottanut, että Jonnun munamarkkinavideot toteutuvat. Kattokaa mitä lehdeissä on. Siinä on jotain tommosia. Näin on. Eilen tais yksi munamarkkina aina. Tai siis kaksi munamarkkina, ne on aina aiheesta. Niin on liittyvä. Niin ne on jo toteutunut, mutta häst. Joo. Oho. Joo. Hyvää torstaina teille kaikille ja Mä käppäilen nyt reippaasta töihin tällä menokerralla. Tulee sitten tehtyä vaan munamarkkina
aiheesta, mitä jo ei mitään muuta. Mitä jo. Et. Joo, välillä saattaa tulla 11 minuuttia ja välillä 10 minuuttia kuvattu, kuten tämä video nyt. Joo, mutta joo, se on sinne. Moro! Ilo kanava! Hei!